Joulusäkki, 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 joulu, joulu, joulusäkki. Tervetuloa seuraamaan joulusäkin unboxaamista. Eli supersäkissä, ei kun joulusäkissä tänään. Tänäänhän meillä jatketaan tuota joululaatikkoa, eli mulla on tämmönen punainen joululaatikko, mitä mä viime jaksossa jo purkasin, ja tähän on niin kuin monen kuukauden aikana on kertynyt näitä settejä, mitä mulle on tullut, että no ei ehkä monen kuukauden, mutta kuukauden parin ainakin, niin siinä on vähän vielä purettavaa, että jatketaan suoraan siitä, mihin viime jaksossa näimme. Ja muistakaa, että lauantaina on taas sitten tuttuun tapaan on videosäkki ja käsitellään elokuvia, jotka voisivat olla jouluelokuvia. Eli tulkaahan lauantaina paikalle sitten. Mutta aletaanpa katsomaan nyt sitten, että mitäs niin meillä on täällä joulusäkissä. Uskomaton tupakkalakko. No piru sentään, piru vie, kuulkaa. Tää on Warner Home Videon vuokra kasetti, lyömme vetoa, $25 miljoonaa, ettei yksikään Amerikan kaupunki kestä kuukauden tupakkalakkoa. Köh, me kestämme. Eli Dick Van Dyke, Cold Turkey on tämän elokuvan nimi. Tai siis Dick Van Dyke näyttelee. Eikö se ole vähän outo nimi? Dick Van Dyke. Mulkku lesbo, niin kuin vois niin kuin joku ilkeämielinen siitä määntää. Mutta niin kuin, tämä on semmoinen tupakkayhtiö elokuva, joku komedia. Ja tämän mä sain kaverilta, joka tuli hakemaan multa filmejä, niin se antoi mulle tämän lahjaksi. Ihan ilman mitään kustannuksia. Tämä voi olla ihan mielenkiintoinen komedia, mutta en ole nähnyt tätä. Ja kyllä tämä on semmoinen, mikä voisin katsoa, koska tämä on tehty 1970. Ja silloin kyllä tehtiin vähän erilailla yhteiskunnallisia filmejä kuin nyt. Että tämä voi olla jossain määrin jopa ihan mielenkiintoinen. Oi. No niin, täältähän tulee Firestorm, eli U9 on julkaisu. Eli tää on joku tämmönen Scanboxin tapainen halpis julkaisija Suomessa. Ja tää on tämmönen John Savagen tähdittämä Bentley Mitchumin pääosittama filmi. Tulevaisuuteen sijoittuva cyborg-filmi. Tässä oli jollain planeetalla on tapahtunut cyborg-ylösnousu. Eli cyborg sit on noussut kapinaan sitten tässä. Mä nimittäin katoin tämän valitettavasti. Ja tää oli kyllä ihan suoraa perseestä tää filmi. Tää oli niin huono. Tää oli oikeesti ihan sikapaska filmi. Siis niin kun tämmöset leffat pitäisi antaa PM Entertainment hoidettavaksi. Eli Josep Merhi ja Richard Pepin, ne osaa saada tämmöistä cyborg-halpiksista kyllä kaiken saada irti, mutta niin kuin tää ohjaaja, tää joku nobody äijä, mikä tän on ohjannut, tää ei saa tästä hevon vitun mitään, saatana. Tää leffa näyttää siltä, että tää on kuvattu 90-luvulla normaaleissa lokaatioissa. Mä en hetkeäkään usko, että tässä ollaan toisella planeetalla vuonna 2050 vai mitä se oli, niin kuin kaukana tulevaisuudessa kuitenkin. Ja mä en hetkeäkään usko, että kukaan näistä assholeista, dumbassista olisi kyborgi. Koska niin kuin oikeastaan ainoa efekti tämän kannen lisäksi, tämän hahmon lisäksi, on tässä leffassa se, että niin kuin kun ne cyborgeja ammutaan, niin ne menee sillä tällä, kun ne kuolee. Että siinä on niin kuin tämän elokuvan erikoistehosteet. Ja siis nämä planeettakohtaukset oli aivan karmeita. Mutta hyllyssä pysyy kyllä, koska niin kuin nämä on näitä tämmöisiä katoavaa kansanperinnettä. Että tämmöisiä ette tuu näkemään kyllä niin kuin suoratoistossa. Ehkä Amazon Primella kyllä, mutta niin kuin Netflixissä turha kuvitellakka. Tämmöiset herkkupallerot on varattu kyllä niin kuin näihin halpis DVD:ihin, kuten tämä Prey of the Jaguar, eli Jaguarin saaris. Ja edelleen näyttää siltä, että ollaan cyborg-aiheissa. Nothing has prepared him for this kind of justice. Stacy Keach ja Linda Blair, okei, tämä voisi vaikka tänään katsoa, nyt näyttää tosi hyvältä. Useita vuosia sitten agentti Derek Lee johti tutkimuksia, joiden tuloksena suuren luokan huumerikollinen joutui lukemaan tiilen päitä. Koska hänen on pakko muuttaa henkilöllisyytensä, Derek osallistui todistajan uudelleen sijoitusohjelmaan. Vuosia myöhemmin Derekin maailma romahtaa huumepomon löytäessä hänet ja murhatessaan hänen perheensä. Nyt Derekillä on mielessään vain kosto, käyttäen tappavaa taistelutekniikkaa ja vielä tappavampia aseita. Derek herää eloon kaiken saamansa erikoiskoulutuksen
kohdatakseen vihollisensa. Okei, herättää elo. Ei tässä kyllä viitata, että taas mitenkään niin kuin cyborg-homma, mutta who knows. Tätä mä en ole vielä kattonut, mutta niin kuin ehdottomasti mielenkiinnolla odotan tätä herkkupalleroa. Ja edelleen U9 on Unainon Entertainmentin julkaisu ja Skandinaavin julkaisu, kyllä. Joo, erittäin halvan näköinen DVD, kyllä. Ja lisää löytyy. Mindfield. Ui, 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 Christopher Blummer ja Michael Ironside. Ui, ui! Mindfield. Eli joo. Michael Ironside näyttelee etsivä O'Reillyä, että autonsa keskensä valvontatehtävä ostaakseen savukkeita. Kaupassa on käynyt se ryöstö. Joo, tämähän on kyllä niin kuin tosi halpis homma. Halpis alulta kyllä kuulostaa tässä. Joo, mutta tämä on joku tämmöinen, tätäkään mä en ole nähnyt, mutta niin kuin tämä saattaa olla joku tämmöinen rikosfilmi, toimintafilmi, vähän jollain tämmöisellä cyberpunk-elementillä maustettuna tai tämmöisellä science fiction-elementillä maustettuna. Mä en nyt jaksa toista kansipaperia tähän niin kuin perään lukea, mutta niin kuin näyttää kyllä vahvasti siltä. Ja edelleen Union julkaisu kyllä ja tämmönen skandinaavilevy. Mä huomaatte tässä tämän teeman. Mä innostuin tilaan näitä hohtonetistä, kun huutonetistä. Ja tää näyttää tosi hyvältä. Chase Moran, meet the action hero of the 21st century. Bruce Campbell, vittu. Bruce vitun Campbell siinä näyttelee. Tää on hyvä jo niinku kansien perusteella. Science Fiction Union julkaisu. Ja Brian James. Brian James varmaan moni on nähnyt, muistaa sen tuosta elokuvasta Blade Runner, missä hän esittelee tätä androidia, joka on se Rutger Hauerin se niin kuin, periaatteessa oikea käsi. Niin muistatte sen siitä. Mutta luetaan sitä. Alex Windham on miellyttävä nokkela nerokas rikollinen, joka mikään vankila ei voi kahlita. Hän on suunnittelemisessaan kekseliästä. Hän ja uskaliasta pakoa 2500-luvun parhaiten vartioidesta vankilasta. Hänen suunnittelunsa tulee kuitenkin vakavia mutkia, kun Chase Morris saapuu vankilaan. Vaarallinen kissa ja hiirileikki alkaa välittömästi, kun molemmat miehet päättävät nujertaa toisensa tässä toimintatäyteisissä tulevaisuusseikkailussa. Hei, tää kuulostaa oikein hyvältä, tää Chase Moran. Oi, oi, tää... Tämä menee katseluun kyllä. Ja Bruce Campbell on aina Bruce Campbell kyllä, että siitä ei päästä mihinkään. Siinä oli toi laatikko kyllä. Joo, katsotaas vielä joku bagi tästä. Mikäs tässä? Ei, tää on tyhjä vissi. Joku lähettää mun tyhjän laatikon. Perkele. Katsotaas, tässä on VHS. Ui ui, mikäs täällä? Oi oi oi, Texasin hurrikaan, eli Carl Wettersi. Carl Weathers, eli tämä, mikä muistetaan parhaiten Apollo Creedinä ja Predatorista muistetaan myös Carl Weathers Dillonina. Mutta tässä hän on exploitaatioelokuvassa, eli muistatte nämä australialaiset roska-exploitaatioelokuvat, mutta tämä on tehty vuonna 1991, eli tämä on vähän uudempaa aaltoa tämä Texasin hurrikaani, ja tämä on Hurricane Smith on alkuperäinen nimi. Tää näyttää kyllä tosi hyvältä. Tämän mä aion kyllä heti katsoa kyllä. Heti vaan kun kerkee. Eli joskus ensi jouluna. En tänä jouluna edes. Niin tää tosiaan, ja tätä on mun mielestä markkinoitu ainakin Saksassa Action Jackson kakkosena. Mutta tää ei mun tietääkseni ole kyllä niinku mitenkään kyllä niinku sidoksissa Action Jacksoniin tää leffa, tää Texasin hurrikaani, että siitä voitte olla vakuuttuneita, mutta niinku tää on kyllä niinku Warner Home Video julkaisu. En tiedä onko leikattu, en ainakaan ole kuullut, tuskin on, mutta niinku aina sekin voi olla uhkana, kun puhutaan näistä ajoista. Mutta joo, en ole paljon tätä nähnyt myynnissä, että oli pakko heti ostaa pois, kun joku sitä myi tuolla jossain Facebookin palstalla, niin heti oli pakko korjata talteen, koska niinku... Otsploitaatio, Carl Weathers, Blaxploitaatio, nämä ovat minun akilleen kantapää. Supersäkki. Mitä löytyy? Teloittaja.
Eli näin niinku tutummin Avenging Force, eli Golan Globus Kannon tuotantoa. Vuodelta 1985, pääosissa Michael Dudikoff, Amerikan ninja. Mutta tää on Canon Groupin, jos puhutaan tästä Canon Groupin toimintaosastosta, mun mielestä tää on yksi parhaimmista. Tää on oikeesti tosi hyvä action-filmi. Harmi vaan, että tätä on joku 5 minuuttia leikattu tätä suomalaista VHS-kasettia, mikä muuten by the way, mä oon etsinyt tätä niin kauan kuin mä oon leffoja etsinyt, tai no oikeastaan sanotaan siitä lähtien, kun mä tiesin, että tästä ei se on suomikasetti. Tätä ei meinaa paljon ole liikkunut, ja voitte kuvitella riemuni, kun se nyt yhdellä palstalla sitten oli. Tää on hyvä leffa ja hieno kansi. Mulla löytyy muuten Kino Lorberin Blu-ray tästä myös, mikä on tietysti leikkaamaton. Sitä mä aion katsoa. Mutta niin kun täytyy ehdottomasti tää olla hyllyssä ja myöskin pitää katsoa nämä kaikki leikatut kohdat. Paljonko tästä nyt oikeasti puuttuu sitten? Mutta ainakin nopealla katsominen todella paljon. Sillä tää on kohtalaisen väkivaltainen, nihilistinen ja verinen elokuva tää Teloittaja, että tästähän kyllä niin kuin helposti löytää suomalaisen Future-filmin DVDn kyllä, mikä on leikkaamaton, mutta valitettavasti täyskuvalla. Ja mä en tiedä, onko se kaikki DVD täyskuvalla, mikä on niin kuin ehdottomasti no-no kyllä. Mutta se Kino Lorberin Blu-ray, mikä on Region A-loketti, varmaan kyllä Saksastakin löytyy se, niin kuin on julkaistu Blu-rayna. Mutta anyways, ainakin tämä Kino Lorberin A-region lukittu Blu-ray on kyllä laatutyötä ja siinä oli hyviä ekstroja kanssa ja näin poispäin. Että ehdottomasti suosittelen tätä leffaa, jos ette ole nähnyt. Ehdottomasti Canon Groupin parhaimpia. Ja mua harmittaa se, kun tapasin Sam Firstenbergin tuolla Amerikan ninja erikoisnäytöksessä, niin Night Visionsissa pari vuotta sitten, niin olisi myös ollut tää leffa. Leffa niin olisi ollut näytillä siellä, mutta koska se oli Helsingissä, niin en sitten jäänyt sitä katsomaan, mutta se olisi ehdottomasti kyllä huvittanut nähdä isolta kankalta. Mutta on tyytyminen Blu-rayhin ja tietysti tähän hienoon Showtimein Canon vuokrakasettiin, joka vihdosta viimein löysi tiensä sitten meikäläisen hyllyn. Oi, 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 perkelee, paska, helvetti, niin. Huu, mama, huu, mama. No niin, mutta tällaisia hei, tältä kertaa, tällä erää, niin palataan hei ensi lauantaina asiaan, tosiaan sitten joulufilmejä käydään eri lailla läpi, ja sitten ensi keskiviikkona on joulupäivä, että sitten katsotaan vähän, mitä sieltä pukinkontista oikeasti löytyikin. Oikeastaan, no siis sama laatikko mulla tossa on, mutta mä vaan pakkaan tätä paskaa niin kuin erilaiseen pakettiin sitten. Se tuntuu ehkä hienommalta, mutta hei, palataan kuulkaa ensi viikolla asiaan. Kiitti, kiitti, morjens, morjens. Paina tykkäystä ja tilausta sitten, muista se vielä. Se lämmittää jouluna sydäntä ja muutakin ruumiin osia.